Mä oon Outi Hirvonen. Mä oon syöpälääkäri täältä yksin syöpäklinikasta ja kliininen opettaja, eli opetan noita lääketieteen opiskelijoita ja nuorempiakin lääkäreitä. Meillä oli joku valitettava erehdys nyt tässä tapahtunut, eli täällä piti olla ihan toisen ihmisen, mutta onneksi mulla ei ollut nyt mitään ihmeellistä. Tein tuossa ensi kevään lukujärjestystä opiskelijoille, niin hyppäsin tänne, eli mulla on sen takia vanha esitys. Mutta mun esitys nyt tässä ei ole se kaikkein tärkein asia, vaan se, että te yleisössäni saatte vastauksia teitä ehkä askarruttaneisiin asioihin mä oon täällä teitä varten. Eli mitä mun nyt tässä, mä en edes muista mitä mun täällä dioissa on, mä oon täällä aikaisemmin ollut silloin kun näitä aloitettiin näitä ensitietopäiviä niin puhumassa, mutta nyt en sit pitkään aikaa, mutta käyn toki paljon tuolla Merikarinan sopeutumisvalmennuskursseilla puhumassa syövän hoidosta sielläkin, muun muassa eilen olin viimeksi. Tässä on vähän ihan tilastoa meidän Suomen syöpätilastoista. Syöpäsairauksien määrähän lisääntyy koko ajan. Ja suurin syy on se, että me eletään yhä pidempään. Jos vielä 70-luvulla suomalainen mies saattoi menehtyä 50-vuotiaana ensimmäiseen sydäninfarktiin saappaat jalassa, niin nykyään onneksi hyvin harvoin tapahtuu. Ja kun on esimerkiksi just meidän tämmöisiä kansantauteja, esimerkiksi sydän- ja verisuonisairauksia, opittu hoitamaan paremmin ja senkin takia muun muassa eletään pidempään, niin syöpä on semmoinen normaali ikääntymiseen liittyvä ilmiö. Meillä voi olla periytyvä alttius syöpään, mutta se ei ole ihan kauhean yksinkertainen asia. Meillä on kyllä olemassa sellaisia yksittäisiäkin syövälle altistavia geenejä, jotka me peritään vanhemmiltamme. Mutta ehkä enemmänkin se syöpäalttius syntyy monesta tekijästä, että meillä on myös perimässämme syövältä suojaavia tekijöitä. Et koko ajan kun me ikäännytään, meillä tapahtuu solussa virheitä, joka ikisellä meistä, niin niitä myös korjataan. Ja toisilla myös nämä korjausmekanismit pelaa paremmin kuin toisilla. Se, minkälainen perimä me on saatu, niin se ei ole mikään rastiruutuun valinta, vaan se on vähän sattuman kauppaa. No sitten tietysti niin kuin meidän elintavoilla me voidaan vaikuttaa myöskin osaltaan syövän syntyyn, mutta tämäkään ei ole mikään semmoinen asia, että jotenkin pitäisi olla kauhean syyllinen olo, että kun sai sen syövän, niin nyt on niin kuin jotenkin elänyt väärin tai syönyt väärin tai tehnyt väärin. Ja toki meillä on sitten meidän elinympäristössäkin tämmöisiä syövälle altistavia aineita, esimerkiksi asbesti, minkä monet nyt tietääkin, mutta varmasti myös semmoisia, mitä me ei ehkä tiedetäkään. Ja kaikki nämä on vaikuttamassa siihen, että saako sen syövän tai ei. Että toki meillä on 50 vuotta tupakkaa polttaneita ihmisiä, jotka ei siltikään saa mitään syöpää, ei sitä keuhkosyöpääkään edes. Ja sitten taas nuoria ihmisiä, jotka on elänyt juuri kaikkien ohjeiden ja taiteen sääntöjen mukaan terveellisesti ja syönyt terveellisesti ja liikkunut paljon, eikä ole tupakoinut, eikä ole käyttänyt viinaa eikä mitään, ja silti saavat sen syövän. Et kyllä se ehkä, jos nyt niinku yhdellä lauseella pitäisi sanoa, niin se on vähän semmoista sattuman kauppaa tämä elämä muutenkin. Jos sitä ajattelee syöpien yleisyyttä, niin tässä on nyt sitten listattuna 4 tai oikeastaan 5 yleisintä syöpää. Naisilla rintasyöpä on ehdottomasti ykkösenä. Nyt tuo lukumäärä menee vuodessa jo vähän yli 5000. Suurin piirtein saman verran eturauhassyöpää miehillä. Toki mies voi saada rintasyövänkin, että uusista rintasyöpäpotilaista Suomessa näistä 5000, niin sitten noin 25 miehelläkin todetaan rintasyöpä. Harvinainen toki. Keuhkosyöpä kaikkinensa 2, miehillä 2, naisilla 4, jos niin kuin ajatellaan niin kuin lukujärjestystä. Ja sitten nämä suolistosyövät.
Ja neljäntenä haimasyöpä, se liittyy ennen kaikkea ikääntymiseen ja tämänkin taudin määrä tai potilaiden määrä, jotka sairastuu elinaikana haimasyöpää, tulee lisääntymään. Vaikka syövän ilmaantuvuus lisääntyy, niin onneksi kuolleisuus vähenee. Kun 60-luvulla noin 30% eli 30 syöpään sairastuneesta parani, niin tänä päivänä Suomessa tämä määrä on 6 tai 7 peräti 10 sairastuneesta paranee. Tämä riippuu vähän taudista ja totta kai siitä, missä vaiheessa tauti on todettu, että tässä tilastossa on niin kuin lyöty kaikki syövät yhteen. Mutta tämä ehkä kertoo sen kuitenkin, että hoitotulokset on parantunut vähitellen, mutta sitten jos ajattelee 30% versus 60-70%, niin se on aika iso ero. Eli kuolleisuus myöskin vähenee, vaikka tosiaan syöpään enemmän sairastutaan. On ajateltukin, että joka neljäs meistä, ellei peräti joka kolmas meistä suomalaisista, saa elinaikanaan syövän. Ja niin kuin sanoin tuossa, niin yli puolet paranee. Ja sitten just kun aina pelätään, tai varmaan nyt syöpää ylipäänsä pelätään, mutta sitä perinnöllistäkin mietitään, että onko tämä perinnöllistä, niin vain pieni osa nykytietämyksen mukaan on perinnöllistä. Mutta tämähän on vähän siitä kiinni, että miten se perinnöllisyys nyt sitten ajatellaan. Että jos ajatellaan, että otettaisiin huomioon kaikki nämä tämmöiset korjaavat mekanismit, mitä meillä on myöskin perittynä kropassamme, niin varmaan sitten varmaan tämä perimäkin voisi siihen enemmänkin tähän kokonaisuuteen vaikuttaa. Jos nyt kuitenkin tunnetaan joku, tai me tunnetaankin, sanotaan nyt rintasyövälle altistava geenivirhe, joka lisää huomattavasti sitä riskiä saada se rintasyöpä myös sitten vähän nuoremmalla iällä, niin jos meillä oikeasti on tiedossa tämmöinen tai löytyy suvusta, niin toki sitten me yritetään tutkia nämä suvun nuoremmat naiset ja miehetkin sitten tarvittaessa varhaisemmassa vaiheessa. Esimerkiksi mammografia-seuranta aloitetaan vähän varhaisemmassa vaiheessa, jotta se syöpä löytyisi aikaisemmin. Ja niin kuin ehkä olette julkisuudestakin kuullut, niin sitten voidaan joskus jopa päätyä tämmöiseen rintojen ennaltaehkäisevään poistoon, jotta sitten sitä rintasyöpää ei ehtisi saamaan. Kun tämmöisen syöpädiagnoosin saa, mä muuten tarkistan tässä vaiheessa, kuinka paljon mulla on aikaa? Viisi yli, ok, runsaasti kyllä. Jätän teillekin aikaa kysymyksille. Hei, muutenkin tässä, niin nostakaa kättä vähän ylös, jos haluatte kommentoida tai kysyä jotain, niin mielelläni annan teille puheenvuoron. Niin, tämmöinen tieto tulee, että syöpädiagnoosin saa, syöpä on todettu, niin onhan se kauhea shokki ihan varmasti iästä riippumatta. Ja sitten sitä usein vielä siivittää se, että ei oikein tiedä, että mitä tämä nyt oikeasti tarkoittaa. Että varmaan ensimmäisenä tulee se mieleen, että kuolenko tähän. Ja ehkä sitten seuraavana, että voidaanko tätä hoitaa. Ja että mitäs nyt sitten tapahtuu seuraavaksi. Ja jos vähänkin joutuu odottamaan jotain leikkausaikaa tai ihan lääkärille pääsyä kuulemaan seuraavaa suunnitelmaa, niin odottavan aika on tunnetusti pitkä. Mä olen laittanut tähän, että hae tarvittaessa apua. Toki, mutta sitten voi olla se epävarmuus, että mistä mä nyt sitä apua sitten haen. Meillä pitäisi olla varmaan enemmän semmoisia kontakteja esimerkiksi syöpäyhdistyksen kautta tämmöisiin tukihenkilöihin, jotka vois antaa apua. Jos nyt oikeasti on tuttu lääkäri, jonka vaikka tuntee entuudestaan, niin ilman muuta neuvoisi, että soittakaa hänelle ja kysykää. Vaikkei hän olisi syöpälääkäri, niin hän nyt osaa vähän sentään varmasti neuvoa, että
tai antaa jotain osviittaa, että mitenköhän asiat etenee. Mä en itse asiassa tiedä, että onko tällä hetkellä olemassa syöpäyhdistyksen taholta tämmöisiä tukihenkilöitä. Joo. Kokemusasiantuntija on hyvä. Okay. Eli jos ette siellä takana kuulu, niin täällä meidän kokemusasiantuntija rouva sanoo, että kokemusasiantuntija on hyvä. Miten teihin saa yhteyden? Ole hyvä vaan. No, meihin saa yhteyttä se osaston kautta, osastonhoitajan tai lääkärin kautta yhteyttä. Hyvä, hyvä. Joo, joo, hieno. Kiitos. Mäkin taas opin vähän lisää. Klinikassahan ei välttämättä olla se ensimmäinen taho, joka potilaan kohtaa, vaan usein tosiaan, jos se syöpä pystytään leikkaamaan, niin se kirurgian osasto on se ensimmäinen. Meillähän syöpäklinikassa pääsääntöisesti ei niin kuin haeta niitä syöpiä. Meidän kaikki aika meni syöpien hakemiseen, jos me siihen se tehtävä otettaisiin. Vaan kyllä meidän aikaa käytetään syövän hoitamiseen. Eli meille potilaat tulee siinä vaiheessa, kun on jo tieto siitä syövästä. Totta kai joskus meillä tulee potilaita, joilla on löydetty etäpesäkkeet, mutta ei tiedetä, mistä se on lähtöisin. Niin semmoista hakua me tehdään tai tutkitaan, mutta niin kuin pääsääntöisesti meille tullaan siinä vaiheessa, kun se tieto on jo, eli siis se ensimmäinen käynti, jossa on kerrottu, siis syövästä on ollut jo. Mutta toki tuossa syöpälääkärinä näkee vastaanotolla, että osalle potilaista se tieto ei ole oikein mennyt perille. Toki voi miettiä, että onko sitä kerrottu kunnolla. Mutta usein on tilanne, että on kyllä kerrottu, mutta kun se on semmoinen shokki, niin ihminen on vähän semmoinen, että kun se kuulee jonkun tarpeeksi kurjan uutisen, niin ne korvat menee kiinni ja sen jälkeen ei mitään tietoa enää oikein pystykään ottamaan vastaan. Joskus on niin, että omainen vieressä tietää kyllä hyvinkin, missä mennään. Tai sitten voi olla, että kaikki on vähän epäselvää ja sitten me tietysti kerrataan niitä asioita alusta lähtien. Se, miten me lähdetään sitä syöpää hoitamaan, niin se syövän, että minkälainen, me tarvitaan tieto siitä, että minkälainen syöpä on kyseessä ja tietysti, että onko se ihan paikallinen tauti vai onko se jo levinnyt. Näissäkin tutkimuksissa voi mennä aikaa ja sekin aika taas on kovin kuormittavaa, mutta meidän ei kannata lähteä usein miten kiireellä hoitamaan tautia, jos me ei oikein tiedetä tarkasti, että minkälaisen vihollisen kanssa me ollaan tekemisissä. Eli siinäkin taas se odotus on tarpeen, jotta me saadaan sieltä patologian osastolta tarkka tieto siitä syövästä ja sen, minkälainen tauti on kyseessä. Eli vaikka siinä menee vähän aikaa siihen odotukseen, niin se on kyllä tarpeen. Sillä hyvin harvoin on merkitystä ennusteen kannalta, vaikka voi tuntua niin kuin potilaasta siltä, että apua, että nyt se sen kun leviää vielä, kun ei sille mitään tehdä. Mutta ani harvoin on semmoista pelkoa siinä odotusvaiheessa, mutta se henkinen hätä on toki niin kuin olemassa. Hyvin harvoin sitä syövähoitoa myöskään tarvii aloittaa ihan päivystyksenä. Joskus kyllä, jos on joku nopeasti kasvava esimerkiksi imusolmukesyöpä, joka uhkaa tukkia täällä hengitysteitä, niin voidaan päivystysluontoisesti antaa sytostaattihoitoa tai sädehoitoa. Mutta muuten meidän hoidot annetaan päiväaikaan ihan niin kuin ajanvarauksella, että suunnitelmallisesti tullaan meidän poliklinikalle. Ja jos on ihan leikattu pieni paikallinen syöpä, niin voi olla, että syöpälääkäriä ei siinä tarvitakaan. Se leikkaus riittää. Eli suinkaan kaikki syöpään sairastuneet ei näe syöpälääkäriä.
Moni potilas, jos on kovin huonossa kunnossa, kun tauti todetaan, niin ajattelee, että no ei se mitään, että mä pääsen sinne syöpäosastolle. Mä olen ja asun siellä niin kauan, että tulen hyvään kuntoon. Mutta semmoista mahdollisuutta ei tässä nykypäivän yliopistosairaalatoiminnassa ole. Jos sitten ajatellaan, että hoidolla kunto kohentuu, niin toki potilas voi olla esimerkiksi oman kunnan terveyskeskuksen vuodeosastolla hoitojen välisenä aikana. Mutta pääsääntöisesti meidän hoidot on myös niin raskaita, että jos ei ole kotikuntoinen, niin aika harvoin on myöskään sytostaattilääkekuntoinen. Ne on niin raskaita hoitoja, että ne kuitenkin laskee sitä vointia ja kuntoa. Jos ei ole yhtään varaa laskea sitä, niin silloin täytyy miettiä muuta. Myöskään sitten kaikki syöpäpotilaat ei ole meidän syöpäklinikassa täytyksissä. Eli syöpiähän hoidetaan myös sisätautiklinikassa, hematologian puolella näitä verisyöpiä, esimerkiksi naisten taudeilla gynekologisia syöpiä sairastavia, ellei he sitten tarvitse sädehoitoa, niin he tulevat meidän syöpäklinikkaan hoitoon saamaan. Keuhkolääkärit hoitaa nykyään keuhkosyöpää sairastavat. Korvataudeilla leikataan näitä pään ja kaulan alueen syöpää sairastavia ja he tulevat meille sitten näihin säde- ja lääkehoitoihin. Lastentaudeilla toki nämä lapsisyöpäpotilaat, elleivät tarvitse sädehoitoa, niin taas tulevat sitten sädehoitopuolelle saamaan sitä. Ja sitten jos ollaan ihan syövän hoitojen jälkeen seurantavaiheessa tai ihan sitten loppuvaiheessa, saattohoitovaiheessa, niin silloin hoito voikin hyvin olla omassa terveyskeskuksessa tai ainakin lähempänä kotia kuin pelkästään yliopistosairaalassa. Ja sitten riippuu tosiaan, missä Suomen kolkassa nyt asuu, että syövän hoitoa on myös keskussairaaloissa ja ihan tässä meidän aluesairaaloissa. Ne on nykyään lähisairaaloita nimeltään, ei ole enää aluesairaaloita. Mutta siis tosiaan syövähoitoja annetaan Uudessakaupungissa, Loimaalla, Salossa, sitten Hämeenlinnassa, Forssassa tähän asti, nyt ei kohta enää. Mutta kuitenkin niin vähän eri paikoissa. Ja hoitomuotojahan on monia. Kaikkiin syöpiin ei voi antaa kaikkia näitä hoitoja. Et riippuu taas siitä syövän tyypistä ja levinneisyydestä. Jos pystytään tauti leikkaamaan, niin se useimmiten on ensihoito. Mutta joskushan voi olla, että esimerkiksi rintasyöpä on niin kookas, että kirurgi sanoo, että he ei pysty sitä kunnolla leikkaamaan. Ja semmoinen huono leikkaus on niin kuin huono leikkaus. Et huono leikkaus tarkoittaa, että kaikkea tautia ei saada pois, siis makroskooppista tautia ei saada pois, niin semmoiseen leikkaukseen ei kannata ryhtyä. Niin voi olla, että me annetaankin ensin lääkehoitoa pienentämään sitä tautia ja sitten se leikataan. Mutta useimmiten se leikkaus on ensihoito. Ja sitten näillä muilla hoidoilla täydennetään sitä leikkaushoitoa. Solumyrkkyhoidoilla, ne on yhtä kuin solusalpaajat, yhtä kuin kemoterapia, yhtä kuin sytostaatit, monta nimeä ihan samalle asialle. Sitten sädehoitoa, sitten tiettyihin syöpiin hormonaalisia hoitoja, jos me tiedetään, että se syöpä on kasvussaan käyttänyt hyväkseen jotain hormonia, niin me voidaan sillä sen nimenomaisen hormonin vastavaikuttajalla hoitaa tavallaan sitä syöpää, esimerkiksi rintasyövässä tai eturauhassyövässä. Sitten on yhä enenevässä määrin tämmöisiä niin sanottuja biologisia lääkkeitä, joita sitten välillä lehtien sivuilla kutsutaan täsmälääkkeiksi. Täsmälääkehän oikeastaan nimensä mukaisesti tarkoittaisi hoitoa, missä se lääke tappaisi vain ja ainoastaan syöpäsolut vaikuttamatta ollenkaan meidän terveisiin soluihin. Mutta ihan semmoista täsmälääkettä meillä ei kyllä ole. Kyllä näillä täsmälääkkeilläkin on omia haittavaikutuksia, mutta ehkä se perusperiaate siinä täsmälääkkeessä on se, että kun se syöpä on tyypitetty tarkkaan ja tiedetään, minkälaisia virheitä siellä syöpäsoluissa on, niin me kohdistetaan se lääkehoito siihen nimenomaiseen virheeseen, jotta se syöpä saataisiin niinku talttumaan. Eli jos ei niin kuin siellä syövässä ole tiettyä geenivirhettä tai tämmöistä virhettä, niin silloin ei välttämättä siitä täsmälääkkeestäkään hyötyä.
Ehkä voisi käyttää esimerkkinä, rintasyövässä on tämmöinen HER2-geenin monistuma osassa rintasyövistä. Ja jos semmoinen on, niin me käytetään tämmöistä trastuzumabin Herceptin vasta-ainetta. Jos ei siellä sitä monistumaa ole, niin ei sitten lääkkeestä ole mitään hyötyä, niin ei sitä toki sitten käytetä. Näitä on yhä lisääntyvässä määrin, mutta kyllä niilläkin haittoja on. Ja sitten myöskin tuloaan tekee nyt koko ajan nämä immunologiset hoidot. Niissä ideana on se, että yritetään saada aktivoitua elimistön omat solut hyökkäämään niitä syöpäsoluja vastaan. Tämmöistä on yritetty iän kaiken, mutta ei ole oikein saatu semmoisia hyviä lääkkeitä, mutta nyt on valoa tunnelin päässä. Melanoomassa esimerkiksi käytetään, siis levinneissä taudeissa, ei ihan siinä alkuvaiheessa toistaiseksi ainakaan, keuhkosyövässä, jossain virtsarakkosyövässä. Näitä tutkitaan lähestulkoon kaikissa syövissä, mutta se mitä sitten jää käyttöön lopulta, niin sen aika näyttää. Nämäkin on hyvin raskaita hoitoja, ettei ole mitään ihan siitä vaan tabletti päivässä ja menoksi, vaan voivat olla haittavaikutuksiltaan hengenvaarallisiakin, että se potilasvalinta on tosi tarkka, etteihän me haluta potilaita tappaa meidän hoidoilla, jos nyt sanotaan ihan näin suoraan. Se on, vaikka potilas voisi sanoa, että otetaan mikä riski vaan, että minä otan hoidot, niin me ei kyllä anneta, jos me tiedetään, että se hoito on aivan liian raskas. No sitten tietty on puhuttu pitkään kanssa tämmöisistä geenihoidoista, että vaihdettaisiin se geenivirhe, joka on aiheuttanut syövän, niin uudeksi terveeksi ja homma hoituisi sillä. Nämäkin on vielä nyt toistaiseksi tutkimuksellisia, eivätkä ainakaan missään tapauksessa mitään rutiinia, eikä edes. Meillähän on paljon kliinisiä tutkimuksia meidänkin sairaalassa käynnissä, mutta ei ole tämmöisiä geenihoidoja ainakaan vielä. Eli yhdistellään useimmiten eri hoitomuotoja ja totta kai tähdätään paranemiseen, jos voidaan. Mutta usein me voidaan tietää jo siinä toteamisvaiheessa, että tätä tautia me ei pystytä parantamaan. Ja silloin tietysti se seuraavaksi paras vaihtoehto, että saataisiin tautia pidettyä kurissa tai ainakin jarrutettua. Mutta aina siihenkään ei ole mahdollisuuksia. Joko peruspotilaan kunto on niin heikko, että me ei uskalleta antaa lääkkeitä. Ja kun me tosiaan väestönä ikäännytään ja yhä isompi osa syöpäpotilaistakin on iäkkäitä, niin toki tämäkin on ihan sellainen arjen realiteetti, että hoitoja ehkä olisi, mutta ei ole tarpeeksi kevyitä hoitoja. Me ei niinkään katsota aina sitä kalenteri-ikää, että puhutaan tämmöisestä biologisesta iästä, joka tarkoittaa sitä, että 50-vuotias monisairas ihminen voi olla huonommassa kunnossa kuin 70-vuotias perusterve. Eli tämä 70-vuotias voi sietää paremmin niitä meidän hoitoja kuin se 50-vuotias monisairas. Mutta toki, jos on 80-vuotiaskin priimakuntoinen potilas, niin onhan se hänen kroppansa hauraampi. Eli vaikka hän olisi priimakunnossa, niin me annetaan 11-aattihoito, niin se kunto romahtaa. Että on semmoista vähän tasapainottelua ja yksilöllisesti mietitään tietysti. Voidaan sitten, jos lähdetään hoitoyritykseen, niin antaa vähän pienempi annos ensimmäisellä kerralla ja katsoa, että miten potilas jaksaa. Sitten nykyään annetaan paljon näitä liitännäishoitoja. Tarkoittaa, että tauti on leikattu hyvin pois, mutta me kun ei nähdä millään lääketieteellisellä hienollakaan tutkimuksella, jos sittenkin kropassa on jäljellä joko siinä leikkausalueella tai karannut jo kauemmas, niin näitä näkymättömän pieniä syöpäsoluja, niin me pyritään tällä liitännäishoidolla, eli se voi olla lääkehoitoa tai sädehoitoa, hormonaalista hoitoakin, niin tappamaan ne mikroskooppisen pienet syöpäsolut, jotta tauti ei myöhemmin uusisi. Esimerkiksi rintasyövässä annetaan 6 kertaa sytostaattihoitoa 3 viikon välein, tai suolistosyövässä käytetään noin 1,5 vuoden sytostaattihoitojaksoa tietyissä taudeissa.
Totta kai, hoidon pitäisi olla mahdollisimman tehokasta, mutta aiheuttaa mahdollisimman vähän haittavaikutuksia. Se, mitä moni uusi potilas ei ymmärrä, eikä voikaan ymmärtää, jos ei ollut näiden asioiden kanssa tekemisissä, on se, että nämä hoidot ei ole mitään niin kuin viikko kaksi niin kuin antibioottikuuria, ja sitten se on sillä selvä, vaan näähän kestää levinneessä taudissa nämä hoidot viikkoja ja vuosia. Ja ennen kuin nähdään ensimmäisenkään hoidon vastetta, niin sitä tiettyä lääkettä täytyy käyttää kyllä vähintään muutama kuukausi. Et vaikka yhden hoidon jaksaisikin, niin se ei riitä, kun sitä pitäisi pystyä antamaan pitkään. Ja sitten se ehkä, että mitä haluaisi teidänkin tietävän, että monihan niin kuin miettii, että jos naapurissa on vaikka rouva, joka myös sen rintasyövän on saanut, niin miksi hän saa erilaista hoitoa, että onko tässä nyt jostain säästöstä kyse tai että hoidotaan huonommin, niin suinkaan ei, vaan syövät on erilaisia. Ja niin kuin sanoin niistä hoitovaihtoehdoista, niin täytyy tietää, minkälainen syöpä on kyseessä ja siihen räätälöidään se hoito. Että voi olla, että sillä naapurirouvalla on pahempi tauti ja hän tarvii enemmän näitä hoitoja kuin se teidän tauti. Tämä on vain esimerkki. Vähän voi olla eroja Suomen sisällä, miten hoidetaan, mutta kaikkinensa tosi vähän. Ja kaikkinensa tosi vähän eroja kansainvälisestikin. Että kyllä tämä syövän hoito on semmoista länsimaissa ainakin niin kuin aika semmoista samanlaista. Jotain pienen pieniä eroja, mutta niillä ei ole niin kuin sen hoitotuloksen kannalta merkitystä. Osa hoidosta on raskaita, osasta ei ole juuri mitään haittoja. Ja voi olla, että hoidon aikana voi hyvinkin käydä työssäkin. Jollekin se on myös semmoista terapiaa, ettei seinät kaadu päälle, kun on kotona kaiket päivät. Mutta toki, jos nyt sit hoidon johdosta aihe saa tai altistuu herkemmin infektioille, niin ei tietystikään pidä lähteä jonnekin päiväkotiin. Tai bussikuskiksi tai kaupanmyyjäksi hoitamaan. Tai hoitamaan työtään ja altistumaan niille infektioille. Meillä aina sytostaattihoitoa edeltää myös tämmöinen hoitajan info. Annetaan perusteellisesti tunnin ajan tietoa vähän ihan käytännön asioista, miten tämä hoito nyt tulee menemään. Ja me pyritään myös tämmöiseen oma hoitaja- ja oma lääkärikisysteemiin. Se ei kyllä aina ihan toteudu, kun lomiakin on ja välillä muitakin poissaoloja, mutta se on niin kuin tavoite kuitenkin. Nyt mä oon käyttänyt aikani. Mä katson vielä vähän lyhyesti ja jätän teille sitten vielä puheenvuoron. Niin, mä neuvon kyllä aina, että olisi hyvä ottaa joku omainen tai ystävä mukaan. Just tästä syystä, mitä puhuttiin aikaisemminkin, että kun korvat menee kiinni, kun se uutinen tulee, niin jos se omainen vaikka muistaisi sitten vähän enemmän. Ja lista lääkityksistä olisi hyvä olla mukana. Siinä voi mennä puoli tuntiakin, jos on 15 lääkettä, kun niitä käydään läpi, että miten niitä oikeasti käytetään tai ei. Tämä kanta-arkisto, mikä nyt on tehnyt tuloa, niin se voi olla, että se helpottaa tulevaisuudessa, että oikeasti ne teidän käyttämät lääkkeet on siellä jo listattuna, mutta tähän asti se ei ole oikein ollut niin, vaikka moni luulee, että eikö ne sieltä näy, kun olen terveyskeskuksessa käynyt ja siellähän niitä on määrätty, mutta ei ne välttämättä näy. Ja sitten ehkä kotona on hyvä laittaa paperille muistiin, että mitä nyt pitäisi muistaa kysyä. Kun on potilaskin siinä mun edessä paperin kanssa, niin kysyy väjäämättä tulee se, että alkaa lääkärinäkin kysyä, että no oliko teidän siellä paperissa vielä jotain kysyttävää. Niin se jotenkin, niin kauan se paperi on siinä edessä, niin en mä ainakaan voi sitä niin kuin ohittaa. Mutta totta kai, jos aika on täynnä tai ja seuraavat odottaa ja on vielä puoli tuntia myöhässä, niin voi olla, että se on vähän haastavaa. Mutta silti mä neuvon, että laittakaa paperille kysymyksiä. Ja sitten tietty kanta-arkistoa. Me toivotaan, että kaikki lukee. Kaikilla 100-vuotiailla mummoillakin täytyy olla nykypäivänä tietokone joka päiväisessä käytössä. No ei, siis oikeasti ei ole eikä tarvi olla. Silloin me lähetetään nämä sairauskertomustekstit paperisena. Ja jos tekin niin toivotte, niin toki me niin tehdään. Se vaan vaatii sen, että lääkäri määrää tai toivoo, että osastosihteeri lähettää sen paperisena potilaalle. Että digiaika tekee sen, että mieluummin kaikkien pitäisi sitä tietokonetta lukea. Mä oon kyllä sitä mieltä, että täytyy odottaa seuraavaa sukupolvea, niin sitten ehkä tämä alkaa kunnolla toimimaan. Jos teillä on hoitotahto entuudestaan, ottakaa se myös mukaan. Niin, mitä itse voin tehdä? Kannattaa lopettaa tupakointi, vaikka se syövän olisi saanutkin. Siitä on apua, jaksaa hoitoja paremmin, pärjää paremmin, uskokaa tai älkää.
Jos on ihan saattohoitovaiheessa oleva potilas, niin mä sanoin, että siitä vaan tupakkaa saa polttaa. Ja viinaakin juoda. Sytostaattihoidon aikana alkoholista on hyvä pidättäytyä, koska oikeasti ne sytostaattihoidot ärsyttää maksaa. Ja sitten jos ne maksa-arvot nousee, niin ne ei voida toteuttaa hoitoa. Ja sen viinan juontikin, niin voi niitä maksa-arvoja nostaa. Muuten riittää ihan tavallinen kotiruoka. Ja jos tuntuu, niin kuin, että ruoka ei maistu, niin sit syö sitä, mikä maistuu. Terveellisyyksistä 5. Luontaislääkkeet ja vitamiinit tauolle sytostaatti- ja sädehoidon ajaksi. Niillä saattaa olla haitallisia yhteisvaikutuksia ja me tiedetään joskus, että ne jäljellä olevat syöpäsolutkin käyttää näitä hyväkseen. Sitten kun hoidot on ohi, niin saa käyttää niin kuin aiemminkin. Mitä urheilusuorituksia ei tarvitse tehdä, mutta liikkuu ja ulkoilla siten, että se lisäisi sitä omaa hyvinvointia. Mutta jos ei jaksa lähteä ulos, niin ei lähde. Se ei niin kuin mitenkään paranna sitä ennustetta, että tuolla henkihiälärissä ihan uupuneena juoksee jotain lenkkiä. Mieluummin käytätte se ajan lepäämiseen. Sytostaattihoidon aikana nyt en menisi ensimmäisenä tuonne jouluruuhkaan, jos varsinkin tietää, että ne omat veriarvot laskee ja altistuu infektioille. Matkustamisesta ulkomailla kannattaa jutella lääkärin kanssa, että milloin on hyvä hetki. Sytostaattihoidon aikana pääsääntöisesti ei ole hyvä hetki. Kyllä siellä hoitoa saa ihan hyvin Euroopassakin vaikka, mutta sitten voi joskus olla ongelma palata takaisin. Tai jos lähtee jonnekin Aasian maihin, niin en kyllä suosittelisi. Levinneestä olisi, kun hoidot kestää vuosia, niin sitten on vähän eri juttu ja sitten voi vähän miettiä, että missä pidetään paussia hoidoista. Me lääkärit suinkaan toki ei ole ainoa hoitava taho. Te olette nyt tänäänkin näette täällä montaa muutakin ihmistä, joka hoitaa teitä. Ja meillä on sairaalassa käytössä toki moniammatillinen tiimi. Et kun vaan muistatte kysyä tai esittää sen kysymyksen, että mistä mä saisin apua, niin voi löytyä apua läheltäkin. Ja sitten hoitojen jälkeen. Usein sitten me siirretään sitä seurantaa avoterveydenhuoltoon ja sanotaan, että saa elää normaalisti, riippuu vähän taudista, osaa seurataan sairaalassa muutaman vuoden ja sitten siirretään sitä, tai ei välttämättä tarvita seurantaa ollenkaan. Ja kun me sanotaan, että saa elää normaalia elämää, niin se on niin kuin helppo neuvoa, mutta vaikea toteuttaa. Sitten monella tulee semmoinen tyhjän päälle putoamisen tunne, että niin kauan kuin on juossut sairaalassa kalenterin mukaan, niin olo on tuntunut oikeastaan aika turvalliseltakin, mutta sitten kun ei enää niitä käyntejä ole, niin voi tulla se pelotus ja myös pelko siitä taudin uusiutumisesta. Se on ihan normaalia. Ja useimmiten kun aikaa kuluu, niin se keho ja mielikin rauhoittuu ja sitten tulee se usko siihen, että hei mä selviänkin. Me syöpäseurannassa sairaalassa keskitytään nimenomaan sen syövän seurantaan, että muut sairaudet toivotaan hoidettavan terveyskeskuksessa. Jos on kyseessä levinnyt tauti, niin aika harva levinnyt tauti on parannettavissa, niin silloin se hoito voi kestää loppuiän. Ja meillä on myös meidän klinikassa tämmöinen oireenmukainen poliklinikka, eli potilaat, joilla ei ole näitä lääkehoitoja tai tautia kurissa pitäviä hoitoja, niin käyvät siinä oirepoliklinikalla ja me pyritään auttamaan myös sen jatkohoidon järjestämisessä sinne lähelle kotia. Sitten myös tosiaan, niin kuin mä mainitsinkin tuossa, niin Merikarinassa Turussakin niin järjestetään näitä sopeutumisvalmennuskursseja ja sieltä saa myös eri yhdistyksen puitteissa vertaistukea, että jos vaan olette sen tyyppisiä ihmisiä, että koette, että saatte niin kuin apua tämmöisistä asioista, niin hakeutukaa näille. Osa sitten sanoo, että ei, että kyllä tämä syöpäasia nyt niin kuin riittää, että nyt vähän jotain muuta elämää, että he ei jaksa enää tätä ollenkaan. Ja toiset taas ajattelee, että ihanaa, että mä saan niin kuin rauhassa puhua saman asian kokeneiden kanssa. Ja he jaksaa kuunnella. Kiitos.